Suomessa kehitetty ja valmistettu Säilömix säilörehun säilöntäaine on kustannustehokas ja tutkimusten mukaan paras rehun säilöntäaine. Säilömix on hajuton, käyttäjäturvallinen ja rehuntekokoneita turmelematon säilöntäaine. Sen kemiallinen koostumus suojaa käsiteltyä rehua virheelliseltä käymiseltä sekä jälkilämpenemiseltä. Säilömixin teho perustuu elintarviketeollisuudessakin käytettyihin säilöntäsuoloihin. Säilömixin sisältämä natriumnitriitti E250 tuhoaa jo käsittelyvaiheessa haitallisia mikrobeja ja bakteereita, mutta luontaisten maitohappobakteerien toimintaa sillä ei rajoiteta. Korkean kuiva-aineen rehuissa lämpeneminen eli hiivojen ja homeiden kasvu estetään 3 eri tehoaineella. Säilömixiä käyttämällä ehkäistään ylisuuria, ruokintaa häiritseviä jäännössokerimääriä rehussa ja minimoidaan kuiva-ainetappioita. Tuotteen teho ei perustu rehun happamuuteen eikä ole riippuvainen kasvin sokereista. Käyttämällä säilömixiä varmistat säilöntätuloksen matalasokerisemmallakin säilörehun raaka-aineella. Jos lannoitteena käytetään lietettä tai karjanlantaa, Säilömix on ehdoton valinta voihappobakteerien ja itiöiden torjuntaan. Säilömixillä voidaan paikata kasvin alhaista nitraattityppipitoisuutta, joka on yleistä, kun ei lannoiteta riittävästi tai kun säilötään palkokasveja. Säilömix soveltuu kaikille korjuumenetelmille. Säilömixillä voit käsitellä tuoreen ja esikuivatun rehun, heinä- ja palkokasvit, murske- ja koko viljarehun. Säilömixin käyttäminen sekä varastoiminen on helppoa ja vaivatonta. Säilömix-säilönnällä parannat karjasi tuotosta ja tilasi kannattavuutta. Asiantuntevan Säilömix-tiimimme tuki on aina saatavissa.